Tervetuloa, Malen Litmasen Olli jälleen kerran. Täällä on kiva olla jälleen. Tervetuloa uuteen videoon, Malen Litmasen Olli, niin kuin aina ennenkin. Jälleen kerran me lähdetään uutisten ihmeelliseen maailmaan ja katsotaan, kuinka tympeitä treffikokemuksia ihmisillä on ollut. Hypätään suoraan aiheeseen. Kossu fullo, Anses. Ne olivat sokkotreffit ja hän saapui paikalle kännissä. Pysähdyimme hänen luonaan, jotta hän voisi vaihtaa paitansa ja huomasin sängyllä käytetyn kondomin. Treffit päättyivät siihen. Kannattaa varmaan pyyhkiä aikaisemmat jäljet ennen kuin alkaa hankkimaan uusia, sanotaanko näin. Kondomi hajosi ensi treffeillämme, joten meidän piti hakea jälkiehkäisypilleri. Hän oli hätääntynyt, kun kuukautiseni alkoivat, hän lakkasi puhumasta minulle. Valitettavasti tuo ei ole varmaan mitään aivan hirveän harvinaista. Hän toi siskonsa, lankonsa ja sisarenpoikansa ensitreffeillemme ja lisäsi, ettei kaksi hänen kämppistään voinut tulla. Eli siis äiti ja isä, 33-vuotiaista. Onko se kaveri on ajatellut silleen, että otetaan nyt kaikki alta pois ja tietää vähän sitten, että kannattaako tätä jatkaa yhtään pidemmälle. Mulla tuli tästä mieleen, että mulla oli itsellä tapana tehdä sillä lailla, että jos mä halusin Tinderistä keskustelua, vaikka Snapchattiin, mä sanoin, että mä haluan lähettää ääniviestiä ja sitten mä lähetin niille ääniviestiä ja se ääniviesti oli jotakin todella outoa. Että mä niinku ulisi siinä tai jotakin. Kattoi vähän, että onko niinku, mätsääkö meillä energiaa, että ollaanko me niinku samalla aaltopittoilla. Jos siitä tuli vastausta, mitä vittua, sä oot hullu, niin sitten ei tarvinnut jatkaa sitä keskustelua. Harvemmin on jatkunut. Olin yötä hänen luonaan ja aamulla minun täytyi käydä kakalla. Tukin vessanpöntön. Eis. Koetin huuhdella ja mikään ei auttanut. Myöhemmin sain tietää, että hän oli kertonut muille miehille tästä. Ääliö. Toi just tommonen niinku kohtuu normaali tilanne. Ei tuo on normaali tilanne, ei kenellekään satu tuolla lailla. Mitä nää oot syönyt oikeesti? Mua niinku kiinnostas tietää. Sovimme treffit niin, että hän tuli luokseni ja otti mukaan elokuvia, joita voimme katsoa. Sitten hän laittoi yhden niistä pyörimään ja se oli jalkapalloottelun tilanne. Hänestä itsestään. En oo ihan hirveän montaa vastaavallista kuullut, mun ihan siis alfa. Mies tarjoutui tekemään minulle ruokaa. Kun saavuin, hän väitti, ettei osaa laittaa ruokaa ja pyysi minua opettamaan. Hyvä startti. Kun aloitin, hän vain lähti keittiöstä soittamaan rumpuja. Hän sanoi minulle, haluan testata, sovimmeko yhteen, katsomalla voimmeko olla onnellisia tehden eri asioita samassa talossa. Tuo on aika nätisti sanottu sille, että sä vaan haluat kotivaimon. Ystäväni järjesti erään miehen kanssa treffit ja tavattiin läheisessä pizzeriassa. Kertoi päässeensä juuri vankilasta pois. Okei, pikku pommi. Minä en ihan pienestä hätkähdä, joten ajattelin, että tuskin mitään vakavampaa on tehnyt. Oli tappanut entisen tyttöystävänsä, kun oli mustasukkainen. Yllättäen mies oli ihan toista maata, kun oli itsestään antanut ymmärtää. Tumma komistus oli todellisuudessa maantien harmaalla rasvaletillä varustettu hintelää lippispää. Melekonen sanaseppä ollut tämä nainen, joka on kirjoittanut. Olihan se kamalaa treffata lehmän paskalle haiseva mies. Käyn edes saunassa, saatana. Kieltämättä olisi vähän paska fiilis. Mies harrasti seksiä kanssani noin minuutin. Oho, kestänyt minuutin, jumalauta, aika kova. Kunnes lopetti ja alkoi kommentoida liian isoa TV:täni. Kyllähän nyt hiljaisuus on parempi kuin se, että nää kommentoit, että sulla on liian iso TV. Sen jälkeen kun oot minuutin painanut. Kerran deitti vei minut treffeille erotiikkaliikkeeseen ja osti minulle vibraattorin. Kunno herrasmies. Sitten hän vei minut takeaway kahville ja yksin kotiin, koska vaimo odotti. Mitä tuo mies on saanut tuosta? Onko sillä tullut morkkis siinä vaiheessa, kun se on vienyt sen sinne kahville ja se on valunut se saatana. Halusin menettää Tinder-neitsyyteni. Kun menin ensi kertaa Tinder-deiteille, deitti oli tunnin myöhässä. Saavuttuaan hän aloitti kertomalla olevansa koditon. Okei, pikku pommi siihen kanssa. Hän puhui vain itsestään ja minun mielenkiinnon kohteistani ja ammatistani ainoastaan alentavasti. Deitti piti kuitenkin sinnitellä läpi, sillä halusin menettää Tinder-deittineitsyyden. Eikä sä menetä sen Tinder-deittineitsyyden siinä vaiheessa, kun sä oot mennyt sinne deiteille. Eihän sillä mitään väliä, kestääkö se 5 minuuttia vai 50 minuuttia vai rakastelua jo ensimmäisenä yönä. Noho, herran jumala! Kävin yhden vuoden aikana noin sadoilla treffeillä, parhaimmillaan kolmilla treffeillä saman päivän aikana.
Ja kyllä mukaan mahtuu. Siis miten tuo on mahdollista? Miten nää on? Mitä vittua? Mulla kävi yksi kaveri kahdella treffeillä päivässä ja mä ajattelin, että se oli niinku moraalitonta. Siis mä en voi käsittää tuota. Kyllä mukaan mahtui kaiken kirjavaa väkeä oudosta ja ongelmista supermu... No mahtui varmaan vittu, jos nää sadolla treffeillä käyn. Emme ehtineet edes odottaa kahvin valmistumista, kun olimme jo alasti. Wow! Elä helvetti. Yllättävin kokemus on varmaankin se, kun eräänä aamuna pyysin naista kahville. Olimme molemmat lomalla. Sain kahvit pistettyä keittymään ja istahdimme sohvalle odottamaan. Emme ehtineet edes odottaa kahvin valmistumista, kun olimme jo alasti ja toistemme kimpussa. Profiilin mukaan miehen piti olla 29-vuotias blondi, mutta hän olikin käyttänyt poikansa kuvia. Vai niin? Tossa vähän niinku kyseenalaistasi sitä, että niinku, miten sä ajattelit, että sä et jää tosta kiinni? Treffeillä vastassa oli kalju 50. Vähemmän yllättäen treffit jäivät todella lyhyiksi, vaikka mies koitti tarjota rahaakin, että olisin jäänyt. Mitä? Siis mä veikkaan, että ei ois edes ihan mahoton tehtävä nykyään vaan laittaa Tinderiin ja sanoa, että mä haluan niinku sugar babyn. Miksi sitä voi vaan sanoa suoraan? Miksi sä käytät sun pojan profiili, kun tietääkö sun poika edes tuosta? Täh, vastaa kommentteihin heti, välittömästi. Äkki, auta nyt ihan vitusti. Yksillä treffeillä kanssani ollut mies laittoi ruusun postiluukusta, kun en ollut kotona. Eli te olette käynyt yhillä treffeillä. Tuntui ahdistavalta ja stalkerimaista, että hän oli käynyt oveni takana, vaikka ajatus sinänsä kuulostakin kohtelijalta. Silleen 16-vuotiaana tosiaan söpö juttu. Jos oot 24-vuotias, elää kokeile tuommoista. Täällä on toinenkin tämmönen 100 treffi-ihminen. Päivä saattoi alkaa kävelylenkillä kiinnostavan henkilön kanssa. Iltapäivällä tai illemmalla Hilla kävi kahvilla ja myöhemmin illalla vielä esimerkiksi ajelemassa. Siis tuohon menee vittu ihan työstä. Harrastan jalkapalloa ja olenkin lisännyt kuvia, joissa pelaan futista näyttääkseni, että olen kiinnostunut muusta kuin seksistä. Nekin kuitenkin käännetään kaksimielisiksi. Moni aloittaa keskustelun esimerkiksi toteamalla, että haluaisin käsitellä noita sun pallojasi. Jätkät, kyllä me pystytään vähän parempaa. Muutama täysin pummi jätkä. Yksi halusi viedä jo vihille, vaikkei oltu edes nähty ikinä. Pahin taisi olla yksi natsijätkä. Mutta ehdottomasti hauskin tapaus oli yksi pikkukylän sisältä löytynyt nuorempi jäbä, jonka kanssa pikku siiderissä tylsyksissäni treffasin paikallisessa. Ilta päättyi siihen, että heitin kaverin ulos. Sen jälkeen seurusteltiin jonkun aikaa, mutta nykyään kaveri on yksi parhaimmista kavereista. Siis mitä? Mutta siis kyllähän sulla on joku niinku selvä type. Miten sä voit puhua niistä tuolla lailla, mutta itehän oot mätsännyt ne ihmiset. Pahin taisi olla yksi natsijat. Kyllähän sä nyt näet päällepäin, että onko joku natsi vai ei. Eikö? Onko väärässä? Yllättävin kokemus tapahtui baarissa. Mies meni välissä käymään vessassa, kuvasi siellä itseään hyväilemässä vartaloaan, tuli takaisin luokseni ja lähetti videon minulle. Käski katsomaan sen ja tarkkaili minua. Mitä vittua? Kuka tekee tuolla lailla? Häh? Aika isot säkit on kyllä kaverilla. Tai ei, siis minä en tiedä. Tuo 26-vuotias nainen tietää varmaan, että minkä kokoiset säkit sillä kaverilla oli. Vastassa oli nuori mies, joka kertoi, ettei ole päässyt peseytymään, koska on nukkunut yöt autossa. Puhui koko ajan kaivinkoneista. Jos sovitaan jätkät sillä lailla, että kun viian nainen treffeille, niin ei puhuta kaivinkoneista. Menin kerran nuorempana treffeille ulkomaalaisen miehen kanssa, lähinnä säälistä, kun mies ei osannut edes yhtään suomea puhua. Mies saapui treffeille normaalisti ja halusi lähteä Stockmannin kahvilaan. Aikamme istuttua miehen olo kävi tukalaksi, suupieli nyki ja muutenkin katseli toisaalle. Mies yritti kurottautua pöydän alle ikään kuin poimimaan jotain, mutta ei kumminkaan poiminut lattialta mitään. Sitten hän kurottautui taas lattia kohti, mutta ei koskenutkaan lattiaan, vaan työnsi kätensä housuihinsa ja raapi muniaan. Kyllä. Täysin julkisesti. No, mies halusi järjestää kotitreffit, joihin ajattelin kuuluvan jotain romanttista, kuten itse tehtyä ruokaa kynttilän valossa tai muuta sellaista. Ei vaivautunut tarjoamaan mitään, ei edes kahvia eikä teetä. Mies olisi halunnut, että minä suutelisin häntä, johon en suostunut, miehen suuhaisi mädäntyneelle viemärille. Mies halusi, että katsoisimme romanttisen elokuvan, joka oli jonkinlainen lastenleffa. Mutta kesken kaiken mies kysyi, katsoisimmeko jotain mielenkiintoisempaa, johon vastasin kyllä. Ja kaiken lisäksi mies mitään sanomatta laittoi ikivanhan pornovideon pyörimään, jossa näkyi ensin naisia hipomassa sukkahousuja. Ja vasta kun video oli pyörinyt toisia treffejä ei tullut. No ei vittu varmaa. Semmosia treffikokemuksia, hei. Kiitoksia kun katsoitte videon, tykkää videosta, me näemme jälleen ensi jaksossa. Kiitos, hei!